soittimen vaihto. Tuommoisen JBC, ihan perussoiti. USPit, Androidin kautta voi kuunnella musiikkia. Perussetti. Tuossa on entinen tuommoinen Pekker. Vähän joutui väkivallan ottamaan pihalle, kun ei ollut niitä vetäjiä, kun eihän niitä ikinä ole tallessa. Tässä on pikaliittimet valaamina. Eikö vaan napsia. No mä niin se sitten. Ei ruvennut vielä hermolaamaan. Mutta ei se välttämättä kaakanakkaan ole. Se olisi niinku sen näköinen peli. Katsottamassa. Joo. Sitten on emänelle vaahen ton Pionerin soittin. Siitäpä se sitten alkaa olla soittimet päivit. Noin se toimii. Se on hyvä systeemi, niin ei tarvii saa sieltä puhelimen kautta nykyaikaista musiikkia. Vaikka mieluummin minä kasetilta kuuntelin, mutta ei muuten mitään. Mennään nyt näin. Näillä mennään.